Joo, tässä taas. Kokoomuksen kansanedustaja Sari Sarkomaa ehdottaa, että sokeriveroa koetettaisiin koittaa taas. Että tässä on valtion talouden lisäsopeuttamisesta, mikä yllätys, me otetaan niin paljon velkaa. Tässä on niin kuin sokeriveroa ja muille haittaveroille niin kuin vähän lämpenisi, että olisi aika hyvät perusteet, kun suomalaiset syövät ja juovat terveytensä kannalta liikaa sokeria. Niin kuin, että tässä on yhteys kansansairauksia, onhan se, no, liikalihavuus aika paha ja sokeri on hyvin merkittävä tekijä tässä vaiheessa. Että ei se ole välttämättä ne, no, rasvaset ruoat niin pahaisesti, vaikka nekin aika ikäviä joissain tapauksissa on. Se sokeri on aika paha, eli sokeriveroa kannatetaan. Myös ravitsemusneuvokunta, ruokavirasto, THL ja myös sosiaali- ja terveysjärjestöjen kattojärjestö SOSTE kannattaisi tätä sinänsä. No, kuulostaa hienolta sinänsä. Tosin tässä on vähän sama kuin tupakka- ja alkoholiverossa. Ihmiset haluaa käyttää näitä aineita ja kaikkea muutakin, niin kuin kokainia tuntuu Euroopassa menevän reilusti. Ja nuoret tuntuu vapettamaan, koska ne haluaa tehdä sitä. Eli tässä pitäisi muuttaa koko ihmisten niin kuin kulttuuria ja muita vastaavaa, että se saataisiin vähenemään sinänsä. Eli tämä on aika karua. Ja mikä se oli se tutkimus, jossa hiirelle ja muille annettiin niin kuin huumeita ja muita vastaavia, niin ne huomasikin, että jos niillä oli huonot olot, ne käytti niitä huumeita. Jos oli hyvät olot, tilavat häkit, mukavaa virikkeitä ja muita vastaavaa, niin ne käytti niitä vähemmän ja vierottu niistä todennäköisemmin poiskin. Ja nykyinen, kun meidän yhteiskunta on vähän huono hukannut tarkoituksiensa ja muita vastaavaa, kuinka paljon ihmisiä on mielialalääkkeellä ja niin päin pois sinänsä, jos sen tapauksessa turrutetaan sitä oloa, missä ollaan tässä vaiheessa. Eli tässä on hieno ajatus sinänsä, että laitetaan sokeriveroa ja muita. Niin kuin epäilen asema, seuraus on alkoholi ja tupakkaverollakin sinänsä. Nostetaan liikaa, niin no, ei ne lopeta niiden käyttöä, ne vaan vähentää joiden muiden käyttöä, että ne vois käyttää sitä. Tai sitten käy niin kuin, no, siinä viinarallissa Viroon. Näinköhän tässä käy sellainen, niin kuin, että tulee sokeriralli ulkomaille sinänsä. Ihmiset rupeaa tilaamaan kaikkea, no, sokerista sitten nettikauppojen kautta, että no, tavaralla vapaa liikkuvuus kai sinänsä, niin tilataan ulkomailta tai sinänsä, suklaata ja muuta vastaavaa. Eli no, hieno yritys sinänsä, katsotaan, voihan se toimia jossain määrin, mutta siinäkin on joku raja, mihin se pystyy toimimaan. No, antaa poliitikkoja yrittää sinänsä, sitähän varten ne on kai valittu sinne, ja niin kuin tässäkin sanoin, onhan sillä kannatusta niin kuin THL ja muiden niin kuin ravitsemuspuolelta ja terveysjärjestöiden kautta. Mutta en mä usko, että se muuttaa sillä tavalla merkittävästi mitään. Koska ihmiset itse haluaa käyttää näitä aineita. Niin, ja sen muuttaminen onkin sitten vähän vaikeampi juttu, ellei mennä totalitaariseen valvontayhteiskuntaan sinänsä. Ja se tuo hemmetimoisen määrän muita ongelmia sinne tilalle. Tässä kaikki. Jatko.